No niin. Let's go. Toi on tuo rahaisin. Joo, mutta ei voi rerollata. Mä otan sen pois, koska sit se lähtee tuolta... Item-listasta, niin. Nyt kuussa on pakko pelata jossain vaiheessa, mutta se ennen pitäisi tehdä tarinaa videosti, koska pelannut vain nolla ja kiva. True. Mikko nyt on lonerilla. Se oli tuon lonerin koukutettu Yakuza Zero, niin on mättänyt koko illan siitä. Mä oon kohta persoonankin kaikki editoin. Ihan loppuvaiheet siinä. Täs vaan uppi sitten. Joo, hei, ite vois pixelmonni. The meme that never dies. Voisi läpäällä pelaa joskus Minecraft-striimi. Meidän Teemulle joku päivä sanoi, että laittaisi vanilla Minecraftia. Teemu ei halua pelaa koskaan vanilla. Homoseksuaali. Infora. Oli hauskaa siellä, no Chrishän voisi laittaa. Yhdessä vuodessa me tehtiin sitä, minä, Aksel ja Chris, niin me vaan pelattiin ja rakennettiin base. Ja se oli se ainoa objektiivi periaatteessa siinä. Chris saattoi välillä lähteä exploreen ja tuomaan ruokaa sinne, mutta minä ja Aksel vaan rakennettiin koko ajan. Oli 6 tuntia päivässä vaan pelkkään rakennusta. The dream. Se on vitun chill. Ui vittu jäin kevät. Minecraft stream pakko tehdä. Oliko sinne mukaan? Siellä. Ei oo avainta taas. Oh fuck. Tummonen speedi nytte. Ei oo pommeja, niin time to fuck up. Holy fuck, joo, tää speedi on item roomin jälkeen. Joo. Niin tuleeko RDR 2 milloin? En tiedä. Siitä. Ei mitään tietoa. Mikä vitu RDR 2? Red Dead Redemption. Aivan niin. Tekisivät se vittu ykkösen koneelle. Jep. Sä olet niin saatanasti remasterois, revenkyä. Remasterois sen ja sitten ois sen kaikille alustoilla niinku... Vetäisin varmaan 100%. Mitä vittu Glowing Hourglass teki?
se muistaakseni palautti sut vaan siihen aikaisempään huoneeseen. Tai kelas aikaa sillä taaksepäin, että sä et koskaan mennyt siihen huoneeseen. Kaupassa on damakeuppi. Yeah. Au. Nice. Ite mitu luo tosta bossista. Piidii niin vitusti. Puttu yksi vitu kolikko, et mä saan ton damakeapi. Et se mukaan sanoo daimmi. Sain, mutta silti puuttuu. No siin tuli kolikko. No, tuli kolikko. Glowing hourglass, no niin, on totta kai. Sä sanoit sen äsken. En tiedä, miksi mä edes menin tänne. Chubby. Dream. Oh, magic mushroom. Yep. Kiinni. Mielessä, mikä sulta puuttu tältä aseisolilta? Mega saatana ja hushi. Okei. Okay. Kaupassa on more options. Tarvitaan vaan rahaa sitä varten. Tässä vaan paremmin aktiivia sinne. Ei vittu, kuolenko minä? Mitä sä teit? Devil Roomissa on brimstone ja pentagrammi. Oh fuck. Ja minä saan ne kummatkin. Tyh, bebe! Okei, minä saatoin fuck upata. Mulla on puoli healthia jäljellä. Sain health up ja seuraavaksi health down. Pillereistä. Oh.
Okay. Kaikki on championeja tässä rooms. Firemindi en ota, koska se silloin, jos mulla on vihollisia naulaa, se saattaa räjähtää. Mä pitää pelata nyt ihan vitun viisaasti. Mä sain Angel Roomin. Häh? No. Tarkoitan seuraavassa floorissa. Seuraavassa floorissa vasta. Pitää vettää legit 200 IQ-playeja. Tuo. Lämmintä olutta. Nothing like a good old warm beer. Stardew Valley. Mitä sä laittaa se kusipä? Kusipä. Se on laittu Twitteriin, että testas tätä multiplayeri. Että se näytti ihan naisilta. Ja siinä näkyy pari uutta rakennusta. Okei. Okay. Fucking 200 IQ plays. Good man. Kidney Stone, en ehkä ota sitä. Jos sä pääset sinne Champion Roomiin, niin mene. Siellä on arkku, joka teleporttaa sut Devil Roomi. Okei. Ja sieltä saat Brimstone ja sen perkelle. Squeeze, koska HP:ta. Fucking shit. Missä on Champion Roomi? User joined your channel. Tervetuloa, mun just sen näin ton viesti. Ei, onko tää Teemu? On. Joo, niin myös. Mie nyt käykkään lukkettaa sun viesti, kun me... Me tiivistä se hyvin nopeasti. Joo. Kuppi, joka on aina täällä paskaakaan, eli juot siitä tunnin ajan. Tätä tähän DC Constitution. Jos siellä feilaat sen, niin eksa toi väsymysleveli, häviät siitä paikasta, missä oot. 10 tunnin jää, oot jostain tavernasta 100 mailin säteellä. Okei. Okay. Periaatteessa voisi toimia. Siis, ei oo minun keksimä. Tuo on taas niinku täys hupi-itemi. Tosta taas tehtiin IQ Plays. Ensin toi Pentagram ja sitten vasta toi... Mie tein ihan samalla tuolla. Koska muuten se olisi vienyt nyt vitu kusipää sydämiin. Nei, nei. No itellä oli vittu just se puoli sydäntä sinä jäljellä, niin joo. Ei kuumotellu. Joo, vitu amnesia. Eiks puberty pitänyt ottaa vaan 3, jotta siihen saat sen adult transformationin, vai onko sitä vittu afterbirthissa? Se on plussassa vasta, se on vasta plussassa. Bullshit. Roni laittaa emoteja. Kyllä. Tää oli kaukana.
Hot Penny, en tarvi. Anto level 1 pelaajille. Mikä? Jotu mitä meillä on. Teidän tässä nyt tuttu. Okei, no mun fight tullut olemaan aika easy. Joo. Yeah. Vierellä on OP-kääri. No, te on sama. Meillä on kummallakin ihan sama, kun me käytettiin samaa siiddi. Ah. Ei oo väliä, kun mä otan koskaan... Perse. Jota siidin repäistä. Oh fuck. Jere. No. Devil Roomista tuli kapis kollar ja siellä on kapis... Tämä vitun hänt, se vitun pallero. Mm. Ja sitten on Dark Boom. Nos. Olisiko Dark Boom se arvosta? Ei! On se loppupelissä ainakin ihan perkele hyvä. On se, mutta... HP on tällä hetkellä tärkeämpää. Boss Rushissa on paskuja iteen meitä, joten... Last Wine. Jätte. Joo. No, otan myöhemmin. Et kaupasta olette hakenut tuota ihmeen esinettä, mikä pystyy ottaa Devil Eales kaikki isä. Tuli niinku tuplaa ne kaikki itemit siellä Devil Eales. Mikä se itemin nimi oli? En mä muista sen itemin nimiä, mutta se on tuolla ihmeen pallo. Ai niin, se ei ollut rahaa mulle. Jännä, mulla on joku 30 yli. Mun piti kuule ostaa sydämiä, että pysyin elossa. Jera, säästäisikö sä onne chestii tätä? Ei edes vaivuus säästämään sitä. No. Kun sä rikot pelin. No. No Jera, sä droppaat sen chestissä, sä poppaat duplopien. Toivot, että sä oot jostain tuon plan. Vittu, ei sun pysty kalle molempia. Sun pitäis pysty pitämään toistakin itemiä. No. Pystyy itemillä, tietyllä itemillä pystyy pitämään kahta Jeraa. Sillä pitäisi olla kaksi erää, että se pystyy rikkomaan se. Mm. Samalla joo, tavallahan... Ihan samalla shit tavalla, itemit. Jerehän rikko tolla tavalla tuon Greenmore. Se pystyy tuplaamaan koko ajan. Et on vittu tosissas! Mulla oli niin kova... Mulla oli niin kova speedi, että kun mä avasin sen arkun, niin mä vahinkossa olin sen ulos sen Devil Roomista, niin mä sulkeutun vaan mun naamanes. Oi vittu. Nois. Okei, mulla on 35 tota avainta. Mie tuun kohta kas. Tästähän tuli hauskaruni. Älä ota vasemman puolesta itemmiä bossista. Se on Pagein paikanta, boy. Pagein boy. Head of Krampus. No se on parempi kuin tuo vitun paska itemi. Periaatteessa tuosta itemistä, jonka se otit, niin sitten ei ole mitään hyötyä, koska Devil Roomia ei kohta enää tule. Mä yritin säästää sitä varten, kun sanoit, että siellä on se vitun Dark Boom ja tämä kombo, niin... Niin, joo, aivan. Mut sit joo. Mä fuck uppasin, niin... You fucked up. What the fuck?
lahjoita sille homolle rahaa, sä saat full, full visible mapi. Joo, mä tässä koko donateaan sen. On se vaan antaa sen. Siinä. Ja katso vielä viimeinen Devil Roomi. Haluanko me ottaa te Marki, jotta me ei saa damakke? Marki playeri. mulla on sitten 5,5 sydäntä. En. Se on, mulla on jo muutenkin vittu damake tapissa. Jaa, eiköhän mennä hushi. Ja kuolla sille. Mitkä olis mahdollisuus, että saat tältä hushi-huoneesta kapi? Aika low. Okei, okay, Steveni. Se pää siis. Ja mulla on noin paljon avaimia. Se on semmoseen bombstykiis. Aha, no se sitten, joo joo. Aa, me sain Mother päivityksen Tearsi. Joo, mulla on niinku sekunnin, alle sekunnin charge tässä tiimissä. 9 voltti, niin Head of Krampus lattautu, tuo otettava vielä tosta, tuo full health ei ollu hyötty. Ei jätettänyt vielä tuo tosta. Ja lasetetaan loput. Meneenkö likko? Okei, mulla on Krampus. Mulla on kaikki. Me tämän kahtomassa. Oliko se vasemman puolen oli Patient Boy? Joo. No, range up oli tää toinen. Tää pudottaa Krampuksen pään. Onneksi me voidaan olla vittu tällä nurkassa, niin... Tää damakke. Terve Sami. Hus mennään aika nopeasti alas. Ylhäällä. En oo vielä ottanut yhtään damakee, eiku otinpas. Otin yhden damakee hussissa ja... Eiks sit tuu just se Maw of the Voidi? Oh. Joo, me ei saa sen Maw of the Voidin tästä. No. Siellä. Kyllä teet tota. What? Hypsin paikallani ja silti olin damakkeen. Niin onks se missä se ampuu ne heiluvat pallot? Joo. Se välillä osuu. Se on ihan bullshit. Se on, siis se on vaan mun oma kehittämä teoria, että silloin yleensä väistää suurimmassa osaksi mä aina väistänkin, mutta... Push alhaalla. Ah, vielä tää kerkes paunata vittu yhden vihollisen. Joo, Maw of the Void on blokattu. Ja me otin ton, niin eiköhän vaan mennä ylöspäin. Yhden sydämen otin damakkeen tuossa bossitappelun aikana. Katsotaan miten mulla menee, mäkin vedän hussin ihan läpällä, vaikka mun ei pakko. No se on ihan sen kannalta, siellä on 2 item roomia, niin... Mm.
Mitä niissä item roomissa se oli? Scorpion Tears ja Mom's Pills. Otin Mom's Pillsin, niin me sain Mom Transformation. Mä sain just Leviathan Transformation. Ehkä mä vaan skippaan sen hushin, ihan samahan se. No se periaatteessa otat minut silloin kiinni. Mm. Yritinikö sulla ne? Fucking shit. Miks mulla on koko ajan ton live tuon... Ah, se on toi... Ai toi Mäkisere Vartiketo on, joo. Okei, toi on cool. Tai Fatesere Vart, mikä vittu onkaan. Mäkis Fate. Niin se antaa sulle aina sen sydämen. Niin. Tai sen Eternal Heartin siis. Jep, joka vuonna alussa. Joo, se on yksi ja parhaimpia trinkettejä. No joo, kai toi vois mennä. Jep, kannatti mennä. Jos pääset siihen periaatteessa boss rush huoneeseen, tai mikä perus fightin huone. Ne. Siis tulee veivejä. Aa, siellä on... Joo. Joo. Just huomasin, joo, vittu, mikä on kautta. Kyllä mun pitäis päästä sinne, kun mulla ei oo mitään lämmiä. Hei, Krampuksen pää niinku. Tervetuloa parempi Krampuksen pää. Tää on niinku aina se dream vittu aseisalilla. Jep. Ja on ihan legit brimstone, niin... Ei. Ei tarvitse paljon miettiä, miten elämä toimii. Ei tarvitse kuva vittu rämpittää spacebaari, niin kaikki kuolle. Ois vielä homing shots, niin... Se ois niinku... Oh fuck. Pitäis kehtä sanoa noin. On ne jotain. Ei antanut mulle. Ei ollut tarpeeksi kolikoita. Ah, me sain lisää kolikoita. No vittu, mennä kokeilemaan. Mä näen kohtaan, mitä se antaa. Jos se antaa mitään. Oliko sinä, että sinä ei ole donatittanut? Ah, vittu. Bum friendi, jee. Yeah. No en minä sitten pidi sille mitään antaa. Oh fuck, joo! Mulla lattautuu automaattisesti tää vitun tämmös head, koska mulla on 9 volttia. Nyt kun on se hush fight. Katsotaan mitä chestistä. Mitä olis ekasta arkusta dad's key? Hulligan. Pommi. Täällä on ykkönen täällä vitun rerollihuoneessa. Joo, vois mennä. Rerolla kaiken. Kaikki. Kutonen riirollas kaiken. Eiks ykkönenkin? Muistatko se ykkönenkin teki jotain sellaista? No voi olla, en muista tarkalle. Mä oon muista, että kutonen riirollas ihan kaiken. Tää on nyt vitun monen easy, kun minä vain juoksen ja spacebaria painan. Hierofontti. Ihan ok runi. Common Coldi, Mulligani. Joo. Oo vittu, tää Brimstone on hienon värinen tänä tota...
Common Coldin kanssa. Millain? Ah, tämmönen vihre. Ihan sen takia en mene vielä ottamaan niitä ite meitä ihan sen takia, että jos me jotenkin saa jonkun tavan millä rerollata, niin mulla on mahdollisuus saada Dad's Key. Ai niin vittu, vittu mä oon pässi, miksi mä en käyttänyt tätä Jeraa tässä vitun huoneen alussa? Sitä otetaan varten mä kannoin sen, no toivottavasti tästä tulee lisää arkkuja. Arkkuja, kiitos. Mä oon ainakaan itse saanut yhtä lisää arkku. Eli en saa minäkään. Siinä on arkku. Jeratan sen. No. Jee. Yeah. Blue Baby lähti aika äkäseen, se oli vaan niinku done. Eikö vielä nuo kaks? Läpäällä, niin vielä Victoria läpin täällä näin, tuhon kaiken. Victoru läp? Ei ku. Me ei vaan tuhoamaan nää loppuhuoneet täältä ihan läpäällä. Me luulit, se tarvit Victoru läpi yleensä tää saatana on, mikä on Afterbirthissä. Tää plus. Ei. Ennen ja tuhottahan Blue Baby. Avaimia vaan tulee. Jos näyttää pahalta, niin mulla on Stars-kortti, millä te lähettää pois. Tuli siinä. Eze. Mäkin sain nyt kaiken se lattuu läpi. No, sain sen Maw of the Moidi. Otin ihan läpältä dummy jutun, että... Miten se toimii tämän kanssa? Tee normaalisti. Semmonen. Mitä nyt? Pitäisikö kokeilla jotakin muuta peliä? Tai muuta peliä? Mikä olisi joku muu peli? Chatti. Minecraft! Joo. Krisiltä olisi ollut servu päälle. Mua minä laittaa Krisin, että laittaa Minecraft servun päälle. Sanonko? Jos jaksa. Tätä lisää. Moro, Kikki.
The Blank Seed. Testataanko ottaa nopeasti Blank Seedia, kun tuolla ruinataan sitä. Joo. Mitä siinä on The Blank? You found an easter egg. Jee. Yeah. Miten tänne? Ei naama, okei. Okay. Otin vaan Isacroni. Häiritsevän näköistä kuin naama. Enemmän häiritsee se, että minä otin tämän. Helvetin aseisonin taas ja mulla ei oo brim, tätä kokonaista brimstonne. Aniire, missä kohti se Dragon Ball Superi on menossa dubissa? Se on se hit vastaa Goku fightti. Ai sitä on. Va- joo, se on niinku fucking kolme jaksoa ollut nyt sitten. Goku nyt me se loppu viimeksi siihen kun Goku veti sen Kaiokenin. Niin se vitu Super Saiyan Kaioken Beach Boy. Aseiselle kasvot ei muuta punaisiksi. Joo, ei mullukka. Eiks mulla on myös Axel Florse? Tai item roomissa. Tää on tullut tänään monta kertaa tää Jeesus juis. Kuole. Kuolin pitu monstron lungin perkeleessä. Mä olin muuten Bomberman itse. Disconnected from your channel. Ronnie left. Vielä 11 päivää. Mihin? D&D uusi kirja tullut silloin. Jaa.
Niin sanoinko mä siitä, kun viime sessiossa Chris ja Teemu nielas tämän vitun jättiläis sammakko. Joo. En jaksanut euro. Vastasin eurolle. Aa, me kuulimme, että mikä jaksonumero. Mietin vähän sen, että en jaksanut euro, sanoin. Ei, mikä jaksonumero. Joo, no se olisi joku. En tiedä, mutta kohta alkaa tournament arkki. DPC fucking D&D. On olemassa. Niin, fucking Xenoverse. Ei, siis legit on niinku D&D-teemainen, tai niinku Dragon Ball Z-teemainen D&D-versio tehty. Se on tietysti fanien tekemä. Mm. Niin tota... siitä oli hyvä video, että jätkät pelas sitä. Ja tota... Ne niinku otettiin kiinni. Tai niinku se ei ollut pelkästään... Sori, tämä... D&D-teemainen. Kaikki sai olla mitä ne halus olla. Joku oli muistaakseni Jedi. Tällaista. Niin se joka pelaa sillä... Dragon Ball Z-jutulla. Niin se oli Saiyanilta. Saiyan. Mm-hmm. Tiedät mitä tarkoitan. Kyllä. Saiyan. Niin tota... Sillä oli se, että aina kun se oli lähellä kuolemaa, niin se sai kai strengthi tai jotain tällaista. Niin tota... se DM ei kai tiennyt sitä, tai ei muistanut sitä. Niin kato, ne kaikki pelleet, ne niinku otettiin kiinni ja niitä kidutettiin, jotta ne sais tietoa niiltä. Joo. No se ei missään tapauksessa puhunut. Ja tota... sillä tota... Se koko ajan niin meni kuoleman lähettyville, jolloin se koko ajan tuli vahvemmaksi ja vahvemmaksi ja vahvemmaksi. Lopulta se oli niin vahva, että se vaan niin kuin, oli niin kuin avaruusaluksessa. Mm. Niin se vaan vittu menne ja löpi ovet irti ja tällaista, tappaa kaikki siellä aluksessa, ottaa sen kaverit ja vittu ne lentää maahan. Tai niin kuin jollekin planeetalle. Ja ne lopetti sen kampanjan siihen, koska se jätkä oli niin vittu yli niin kuin overpowered. Holy fuck. Miten vittu sulla tuli Creed Machinasta noin paljon rahaa? En minä mietin kanssa ihan samaa. Ihan samattomasti tuli. Tuntuu siltä, että Isaac kiintiö tältä päivältä on taas täynnä. No vitun täynnä on. Meidän aamusta vedin joku 3 runni. Mun tässä vetää vielä tämän viikon se videokin kuvata jossain vaiheessa. Mä tein kyllä nää YouTubeen, mutta niinku mä en laske tätä sellaisessa viikon videoksi. Niin kuin tää on primi vitun paska. Jotta sä oot revenue. Tunnin mittaisia videota. Joku laittaa pyörimme, niin saat revenue. You fucking Jew. Mä ois pitää tehdä toisessa järjestyksessä. No joo, ihan sama. Miks nää misplayat? Kato nyt, jos et ois misplayannu, oisit saanut 9 lives sille yhden sydämen lisää. Jep. Tuo oli niinku semmonen pelihäviämis misplay. Enpä mä tätä runia muutenkaan tosissaan vedä. Haluaisin testaava tuota seediä. Paskattaa vitusti.
Tää on Virgo, mikä tän tekee. Joo, olen miettinyt, mistä tää johtuu. Hyvä ajatus, just kuolin tällä gridillä. Ei kuu saatana. Noin lait on hirvee. Nyt mä käyn kyllä paskalla. Mä käyn vääntää mielipiteet sinne. Sillä välin ihmiset voi seurata mua MySpaceissa. Oliko se MySpace? Oli. Mun MySpace-akkontin nimi on xx-finnis-xx420-69. Mulla on siellä mun omia mixtapeja. Ja mun vape trick videoita. Muuten hyvä Mira, mutta se pitäisi olla Shadow Killer eikä Shadow Darkness, tai sitten Darkness Killer, tai Shadow Murderer. Ja Murderer pitää kirjoittaa väärin, että se olisi Shadow Murder. Ja se on mun MySpaceissa on myös mun edgy Minecraft-skinejä. Mulla on semmonen skini siellä, että kaikki muuttuu vereksi. Fucking nice, Mira. Hey, that's pretty cool! No, Jere, kun on näköjään loppustriimin paskalla, niin minä otan tämän striimin haltuun. Kuten näette, niin Jerellä on paskadamake tossa. Paskalukki. Speedi on perseestä. Terve Teemu, sä tulit mutelta. Fuck, mistä sä huomasit? Mulla on TS tossa toisella näytöllä. Jere on mennyt paskalle, niin minä otin haltuun tämän striimin. Minä mainostin jo mun MySpace-tilli. Teemun MySpace on I'm gay. Yllättäen. I'm alaviiva gay. Alaviiva. Mikäs se oli, Teemu? Alaviiva takaa. 69. Ai niin, 69, joo, joo, niin se olikin. Jeren MySpace on
Ja helvetti. Mitä? Terve Jere. Häh? Ei mitään. Mikä sun MySpace-tilin nimi oli? Mikä vittu? Ei. Onpas paskasta. Ei. Ei. Oho, mikä vittu Shadow Murder Killer, what? Ei. Me vaan mainostin mun MySpace. Ahaa. Mikä on MySpace ja on tota... Failing YouTube channel. Wow. Missä se teidän mukavit, kun olit aika vitun kauan poissa? Fracture Butthole. Ei pelut. Hetkonen. Niin sekin pitäis pelaa vittu. Hetkonen! Ei muuta. Teemu tuli mutelta pois. Vähän se ennen kuin Jere tuli takas paskalta. Kyllä, minä olen Jeren luona täällä. Ai fucking nevit. Miten hyvä kuolema. Periaatteessa voit mennä kurset ruumiin, sä vaan kuolet. Mm. Teemu. Laitapa Teemu kuuleen Vanilla Minecraft-servun tulille. Joo. Tuo kuulosti siltä, että sä et aion laittaa sitä tulille. Tää on nytten, mutta puhuttu nyt se paska näytti. Ai niin, niin joo, sulla on, niin. Et piti pöytäkonnalla hostata vai? Heti pystyn vai hostata. Ja sitä vanilla servoa jaksaa pystyä. Vanilla Minecraft on ainut hyvä Minecraft. Vittu D4. No periaatteessa sä ei rirolla ite meitä, mitkä on niinku ite peristaalilla. No niin. Nyt on taas vähän. Ja sulla on pyssy väkisin ymmärtääkseni Nine Lives sinä, että kupitelle. Joo. Mitäs sulla on? Sulla on Cricket's Head. Rainbow Gears. Jep. Tovitun Implosion perkele. Mulli. Ei. Niin, ei ku mikä toi on. Mikä tää on toi? Katte ei saa nauraa muille, mut kato tuo. Mikä si ottaa ihan housuista? Nice. Täällä on pukas. Playing Roblox. Ei saa nauraa, mut kamaa. Blizzno bully. Hyvä, kun avasin pelin laniin. Et sä Teemu, mitä tapahtuu? Oh fuck. Oh fuck, Jere. No? Oot sä kattanut sun striimi-ilmoitusvideon kommentit? Eh. Tee lisää teorivideoita, Blizz. En tee. Aha. Wow. Doom. Hei, Jere, saaks me tehdä sun kanavalle yhden teoriavideon? Oh. Mä teen Kingdom Heartsista sen, X2 tykkää. Fuck up, Teemu. Sä oot ainut tästä meidän porukasta, joka autistoi Kingdom Heartsista. Kyllä, mutta mä oon myös ainut, joka tietää siitä mitään. No, mä tiedän, että siinä on Donald Tukki. Ei oo enää muuten. Kuoliko se? Kuoli. Oh fuck, what the fuck? Ei oikeesti.
Minun mietin, että eihän nyt vittu rupee Disney-hahmoja tappamaan. Messuhan kuoli siinä yhdessä vaiheessa. No mitä vittua? Pääsi teki sen. Ei mietin, mikä vittu on se? Jahuhuhuhui. Joo, just sen. Se kuoli. Se on niinku Roblox Death Sound tuossa. Oh. Se vitu. Hessula se. Mitä jos Minecraftin semmonen modi, joka muuttaa kaikki peliäänet just siksi sanotaan Robloxin kuolemisääneksi. Kaikki. Hakkaat puuta, niin... No Atte, tuut se pelaamaan. Ai sulla on se, laitat sen Minecraft-servun päälle? Laita. Herran jestas. No, pitää se tulla, kun kerta pyysin. Täällä on IP Steamissä. Käännä IP. Tuossa. Oh fuck, mä muuten vaimonsa käännistin Skypeen. Oh, kurva. Sinäkin, vois mennä. Et saa tu... Homma, että siinä oli huutomerkkejä kaksi vielä, Jere, tossa sun pyynnön perässä. Tää käynnistyneen vitu hittaasti. Mä en tiedä, onks mulla Minecraftia kohan. Pakkohan se olla. Pakkohan se sulla nyt olla se. Fucking Skype, ei. En ikinä halunnut tätä. Skype, ei. Opeda. Mulla on mopeda, sulla on... No, opan... Mitä? me varmaan vedetään tällä uusimmalla versiolla. Aatte tän vitun riimi jumaa. Fuck, mikä mulla oli? Ei vittu, tähän on tullut tutoriaa, että kertoo miten tuhota puita. How to kill trees. Destroy the tree, hold down left click. Vittu. Tuli sulki molemmat selaimet, kun... Mikä mun salasana oli? Se on toinen kysymys kans, mitä mä en varmaan tii. Mojan. Minä legit muistan vittu mun accountin salasanna. Account. Login. Forgot password. Ottais tuo... Voi vittu, mun pitäkävä tuolla. Mä en muista, onks mun salasana vieläkin joku sellainen, kun Teemu, joku kaveri halus käyttää mun akkonttia, sieltä sä pääs pelaa Teemun kanssa tekkittiin. Ei ole koskaan antanut henkilöstä. Sitä? Annoin mä mun mielestä. Myös päässä vaihan sen salasanan sellainen, ja sitten sä menet pelaamaan sille. Mä en tiedä, vaihanko mä sen takaisin. Milloin taas Pictionary? No, vittu mä trippasin tästä pelissä.
En tiedä, onko vaan tyhmä, mutta miksi tämän yhden uutisen otsikonti on vaan jotenkin outo. Oikeus hylkäsi Kauniaisten skeittipuiston hyväksikäyttösyytteen. Siis joku hyväksikäyttö skeittipuistoa. Niin se meni. Suu auki. Sanoin viholliselle. I'm dead. Mennäs pojat Minecraftiin. Katso, menee miinuksen puolelle. Mummut alkaa katsoa niitten striimiä.